Sprinterit lupasivat Movember-arvonnassa meidän nimissä lahjoittaneiden kesken arvotaan tuotepakettia. Haluamme kiittää kaikkia lahjoituksiin osallistuneita ja ensi vuonna hoidamme asian vieläkin tehokkaammin, paremmilla viiksillä. Niklas Koljanderia on viime aikoina Onni suosinut oikein urakalla, joten hän saa toimia onnettarina tässä arvonnassa. Täältä meiltä löytyy lipukkeita ja nimiä ja katsotaan kenen nimi sieltä löytyy. Voittaja on löytynyt Richard Mäki Heikkilä. Onnea Richard. Onnea. Richardille lähtee Matias Tranvallin kilpailunumero Kuusamosta aika 4. Sen voi laittaa päälle lenkille, tulee lisävauhtia. One Wayn vauhdikas hiihtopipo. Maajoukkueen ei niin vauhdikas Anta. Swixin hiihtohanskat ja vielä pirtsakka pääsiäishenkinen Salomonin T-paita. Sitten niin kuin luvattiin isoimman lahjoituksen antaneelle eli Aksa Sorjaselle lähtee myös Matiaksen hikoilema Falunin kilpailunumero 46, vaikka Aksa taitaa olla 47 vuotta vanha. Ja myös pääpalkintona Cross Country is Cool takki. Ole hyvä ja onneksi olkoon ja kiitos lahjoituksesta. Ja voittaneita informoidaan henkilökohtaisesti. Lähdetään lenkille. Kyllä. Kyllä. Tiedätkö mikä se on tuolla se lintu, joka sanoo sillä